Haloo, No moro moro. haluatko pelaa? Moro Henkka. Ja aina sitä pelata voi. Joo, laita vaan. En mä halua sitä. Mä luulen, että sä menet sinne oven ulkopuolelle. Pääseekö pelaamaan? No kyllähän pääsee pelaamaan, ei siinä mitään. Yeah. Mä pelasin äsken yhtä mappia. Ja mä löysin 2 Älä tule. secrettiä. Joo. Okei. Heti kun mä näin, että on 2 invinites, niin mä joinasin. Sä oot champion! Joo. Ja mä en pelaa yhtään. Mä yli kuukauden tauon. Okei. Mä pidin eilisen päivän, oli niin kuuma ja puhki, ei jaksanut yhtään mitään. Mä katsoin eilen sun videon, kun sä pistit sinne sortsin. Juu, pari sortsia. Sen verran jakso tehdä. Oli niin kuuma päivä. Mä en päässyt silloin pelaamaan yhtään, koska mä olin tuolla, mikä se oli, mökillä maanantaissa sitten eilen tultiin. Okei. No, Mä tulin Espanjasta. ai saakin. Sielläkin on varmaan lämmintä ollut. No, on vähän. Pistäkää ready. Todella Pistä vähän. ready. Mm-hmm. Ja kyllä. Ready on painettu. Et. Mulla on tää skini, koska kun tää on harvinainen, tää ei enää tuu soppiin. Okei. Mikä? Kun vaan semmonen huono versio semmosesta. Okei. Tuolla ei nyt yksi paina readyä ollenkaan. Vai mitä se on? Okei. Okei. Mulla tää. No, Kuinka paljon? Ei paljon enää. Mä oon aloittanut chapter 3 season 2. Okei, mä en muista millä mä aloitin. Ei oo mitään muistikuvaa. Mä oon vaan pelannut. Mä aloitin kun vähän pelasin seasonia. No en mä muista noita seasonia millä mä aloitin, mutta ykkösseasonia. Mut mä oon saanut mun veljen, mun isoveljen, toisiksi isoveljen pelata Forttia ja silloin oli chapter 1 season joku. Nyt tänne joinas toinen. Joo, tiedän. Se on tossa toi melkein naapurissa. Häh? Melkein naapurin kakara, lapsi, Milja. Moro Milja. Moi. Mitäs kuuluu? Ei ole pitkään aikaa sua näkynyt peleillä. Niin. Ei oo vain. Okei. Paina ready. Koska me oltiin reissussa. Okei. Mä päivittän tää. Joo, no odotellaan. Ihan kaikessa rauhassa. Mä menen tänään mun isovälien synttäreille. No niin. Sehän on mukavaa. Synttärit on aina kivoja. Syö kakkua ja... Ei, aika. Mä pelaan vaan tänään Forttia, ei jaksa mitään tehdä. Mä oon pelannut tätä Minecraft Preview, tätä uudempaa versiota, sitten normi Minecraftia. Okei.
mä latasin kokeiluversion siitä, mutta en kyllä aio 20 maksaa siitä. Mulla on tullut semmonen, että kun täällä on nyt tullut Xboxiin, ehkä myös koneelle ja leikkaa, että on alhaalla niin kuin noi hinnat, niin kuin GTA on ollut ennen 80, mutta nyt se on 20. Okei. Se oli ennen 70. No, on muuten hinta. Mut silloin se tuli, se oli vähän joku 60 tyyli, sit se nousi 90 ja meni taas 70. Ei juokaan. Tähän. Joo, ei nämä. Joku haukotteli, niin tarttu saman tien. Varmaan mikin kautta niinku joku haukotteli. Joo, niin se tarttuu. Tännehän tuli sitten... Mulla on tää Squid Gameskin. Aika mä paljon. Ei, tohon meni äijä. Niin mä menen. No niin, hyvä, että kuuluu. Hyvä. Mä en ole tulossa sinne Normitsesti. Minä ekana. Mä en tuu sinne, koska mä kuolen. Juu, täällä on porukkaa. Täällä on Tässä hemona on porukka. splasheja niin ja minä vedä ekana minit, sitten Mitä? vedä kaikki muut splashit. Siis täällä on niin paljon porukkaa, että... Ei, Kaikki kattoo Mikan liveä. Makaron mukaan samaan aikaan. Täällä ei oo. oo ketään täällä yhdessä paikassa. Mut täällä on. Voi että. Täällä ei oo Mut tuntuu, että ketään. tulee... Okei, no. Ne on kaikki Mopin tullut sitten. keskipaikalla ei oo ketään. No niin. Mä boksasin. Tällä hetkellä puhelinta, Tässä on niin mä äijä, tässä on katson äijä. Mikan liveä. Tässä oli... No niin, mut ammuttiin heti. No niin. Minkä mä pysty katsoa sun liveä, mä en saa katsoa sun mun puhelinta. Okei. No ei se met... Bro, mitä? No kato, kun me ollaan champion, niin nämä pelaajat on sitten aika hyviä täällä. Mä tapoin Mika, Se oli aika miksi nuubi. Mikä on? Mä haluaisin pari, niin täällä on helpompia pelaajia. No nyt on vaikea laittaa niitä. Lege chesti. No niin huonon. Pelin eka. Ei oo kumppuu. Ei bursti, mä toivon, että sieltä olisi tullut toi, mikä se oli. Älä vedä näitä vielä. Kuka haluaa epic burstin? Ihan sama, mä oon varmaan vähän nyt kauempana tässä teistä, kun mä en halua kuolla tonne, missä mä äsken olin. Ei lege normitsestis, handgun. Mä vain tuun. Saaks mä hänet? Ota, se on lege. Mä tuon sulle Mika ton bursti. Joo. Mä pistin. Mihin sä oot? Siellä. Näin. Kato kuinka nopeasti mä tuun. Niin. Tää muuten vähän pätkii tää nyt tällä hetkellä tää portti. Toi mukaan tää lakaa Nats. keskeltään. Tos. Ole hyvä. Laillakaan Kiitos. yhtään. Noin kaukaa sain. Joo. Missäs täällä olisi sitten, mihkäs täältä nyt sitten menis? Mä ainakin koko ajan täällä hiilaan vaan rauhassa. Kuka haluu... Hei, Jaky. Kun sulla... No? Mä kutsun sua 0-0. Ja sulla on perässä toi. Tai siis käy. Nyt kaatuu.